Totta kai äänestämällä voi vaikuttaa. Usein julkisuudessa esitetään sellainen käsitys, että puolueet ovat siinä määrin lähentyneet toisiaan, että ne muistuttavat toisiaan, ja näin ollen äänestämisellä ei olisi merkitystä. Tämä ei kuitenkaan pidä paikkansa. Puolueiden välillä on merkittäviä ohjelmallisia eroja, ja tätä kautta äänestystuloksella on todellista vaikutusta siihen politiikkaan, jota hallitus vaalien välillä noudattaa. Tähän on tietysti esitettävä kaksi merkittävää varausta tähän äänen vaikuttavuuteen. Ja ensimmäinen niistä on se, että äänestystulos ei aina kuitenkaan johda siihen, että tai ei aina suoraan vaikuta siihen hallituksen kokoonpanoon. Vuoden 2011 vaalit ovat siitä hyvä esimerkki, kun perussuomalaiset sai historiallisen vaalivoiton, mutta ei päässyt hallitukseen sitä varten, että se ei löytänyt yhteisymmärrystä kokoomuksen kanssa Suomen EU-politiikasta. Ja toinen merkittävä varaus on se, että sitten kun hallitusohjelmaa muodostetaan, niin se on tietysti väistämättä kompromissi, ja sitä kautta äänestäjän tahto liudentuu sinne hallitusohjelmaan, ja sen merkityksen voi ajatella vähenevän.